Tuli riekki 2015. Mennään. Näin se menee. Mä oon niin kuumaa kamaa, et dekite pystymään porottamaan. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Ostan paidan, kulutan sen loppuun. En pidä rimittelys kauheeta hoppu. Valtamerilainet yrittää mua jäähdyttää, mut ei ne pysty mua käännyttää. Hyvät riimit ne johdattaa, ajatuksen liekkeihin leimahtaa. Tää liekki mua sisältä nakertaa. Toivoisin et oisin kuin kone, voisin pysyvää rakentaa. Mä oon niin kuuma kama, et dekite pystymään porottamaan. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Mä kohta joudun soittaa 112, kun jengi käy yhä kuumemmaksi. Tää biitti on niin tarttuva, et kohta siihen joutuu hakee rokotetta. Jos tästä ei tuu hitti, niin syökää oma sitti. Tässä tuli viimeinen niitti kongi, kun Matti kaikille kiitti. Mä oon niin kuumaa kamaa, et dekite pystymään porottamaan. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Mä oon niin kuumaa kamaa, et dekite pystymään porottamaan. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää. Kun Birdie astuu sisään, niin kaikki huutaa lisää.